Se on morjesta. Nyt alkaa syksy koittaa ja kelit viilenee. Ja tämän auton kanssa on sellainen pikkuinen probleema. Nämä takalasin lämmittimet, niin mulla pelaa lämmittimet suunnilleen tohon asti. Ja tää yläpuoli on täysin mykkää. Elikkä täällä takalasissa on tollaset ihan ohkaset. En tiedä näkyykö noin. Avataan tuosta paksi. Tollaset ihan ohuet tommoset nauhat. Ja nää on niinku sähkövastuksia, mitkä sitten kun sähkö menee näitten läpi, niin se kuumentaa ja lämmittää tämän lasin. Ja poistaa sille huurteen. Niin täällä on ollut nyt useammat näistä on tuolta ihan, en tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta se on tuollaisia vaaleampia kohtia. Elikkä niistä on se itse nauha mennyt poikki. Joten nyt meidän hommana on korjata nuo nauhat, että saadaan taas koko takalasi lämpiämään. Paksin sisäpuolelta tämä korjaus suorittaa, eli meillä on nyt täällä, tää reunassa on nämä kaikki rikkinäiset. Ja ensimmäisenä meidän pitää putsata tuo lasi. Mä käytän siihen tällaista IPA isopropanoolispreitä. Periaatteessa ihan tavallinen saippuakin varmasti. Saippuavesi varmasti kävisi tähän näin. Putsataan se vaan ja kaikki rasvat ja lika pois siitä. Seuraavaksi otetaan teippiä ja rajataan nämä itse langat tästä. Ei tarvita pitkiä pätkiä tähän laittaa. Noin. Sitten seuraavaksi me tarvitaan tällainen korjausmaali. Tai oikeastaan tällaista hopealiimaa, mikä on sähkön johtavaa. Näitä me ylän tällaisissa ihan pienissä purkeissa. Voin laittaa tuohon alapuolelle linkin, mistä näitä löytää. Niin näitä nyt sitten tällä niin kuin maalataan tuohon uusi tuommoinen sähköjohtava lanka. Se pitää pari kerrosta maalata. Ja sillä välin, kun tää kuivaa, niin me laitetaan toi sisätilan lämmitin päälle. Niin. Siitä pitäisi tulla ihan hyvä. Mutta laitetaan kone hurisemaan ja aletaan pensseleimään. Nyt se annetaan siinä sitten kuivaa. Siitä osittain tässä varsinkin jäi vähän niin kuin läpinäkyväksi toi kerros.
Mut sit tuolla ylempää, missä saat paksummalta vedettyä, niin siellä on jo todennäköisesti menee yhdellä kerroksella. Se alkaa pelaamaan, mut tällainen tästä selvästi jäi niinku vielä läpinäkyvyyttä, niin annetaan se siinä kuivahtaa. Todennäköisesti ei kovin kauaa mene, että toi kuivaa. Tää lasi on pikkasen kyllä oli kylmä. Niin voi olla, että annetaan sen siinä hetki olla ja tullaan huiskasemaan uudestaan vähän lisää tuota maalia, liimaa. Ja nyt kun nämä on vielä kosteita nämä maalit, niin nyt tää on helppo ottaa nämä teipit sitten pois ilman, että toi nauha sitten repeytyy siitä. Elikkä tosta varovasti vaan napsastaa nämä teippirajaukset pois ja meillä pitää jäädä ehjä eipäs jäänyt. Lähti joka tapauksessa toi sen nyt sitten kuivaa tosta. En tiedä kuinka hyvin se näkyy. Se oikein tahon näkyy. Tiedä tuommoinen vaalea kohta kuitenkin tohon. Elikkä laitetaan teipit takaisin ja maalataan siihen. Annetaan sen kuivaa kunnolla ja sit kokeillaan ottaa teipit uudestaan pois. No niin, nyt on teipit poistettu. Sit joutui pikkasen paikkamaalaamaan aina tohon, kun otti teipin pois, niin sit vähän reunasta maalaamaan, mutta se jäi tonne sen verran sivuun, että isossa kuvassa noi ei haittaa yhtään mitään. Enemmän haittaa tällaiset savikyket tuolla keskemmällä. Ja nyt jos saadaan tää koko takalasi taas lämpiämään tollasen pienen täplien kanssa, niin se ei haittaa mitään. Mutta me nähdään huomenna aamulla, mitenkä toi lämmitin alkaa pelaamaan. Teidän kanssa me nähdään taas viikon päästä. Siihen asti pysykää terveenä. Se on moro.